Kunto paranee ja on mukavampi olla, kun saa vähän turhaa energiaa pois. Pysyy kroppa hyvänä ja tulee hyvä mieli siitä. Kyllä siitä saa energiaa ja sitten mä saan ainakin semmoista niin kuin onnistumisen tunnetta, että mä tykkään liikkua. Ja... Niin. Kyllä mä jaksan paljon enemmän opiskella koulussa liikunnan ansiosta. No siis mä ainakin, kun olen liikkunut vaikka edellisenä päivänä ja sitten niin kun sen jälkeen saa hyvin unta, niin kyllä sitten niin kun jaksaakin seuraavana päivänä. Joo, ja sitten se just on hyvä silleen, että jaksaa keskittyä opiskelemiseen ja sitten unikin tulee yöllä hyvin. Oon mä muutama saanut kuntosalia jalkapallon kautta. Oon saanut uusia kavereita. Joo, kyllä. Samoin. No kyllä. Aina tuolla saleilla 140 kiloiset möröt morjestaa, että ehkä ne on sitten kavereita, en mä tiedä. Niin, tai ainakin me luullaan, että ne on kavereita.